Suomessa avioliittoon vihkiminen voi tapahtua joko uskonnollisessa seremoniassa tai siviilivihkimyksellä. Siviiliseremonian suosio on jatkuvasti nousussa. Siviilivihkimisistä vastaavat ennen kaikkea maistraatit. Tutustumme Jyväskylän maistraattiin ja siihen, kuinka avioliitto solmitaan tunnustuksettomalla seremonialla. Maistraatti pyrkii antamaan laadukkaita ja ajantasaisia oikeusturva- ja rekisteripalveluita. Eli maistraatissa ylläpidetään valtakunnan tällaista tavallaan perusrekisteriä, väestörekisteriä, johon merkitään rakennukset ja tilat ja äänestysalueet. Ja henkilöt merkataan sinne rakennuksille muuttoilmoitusten perusteella. Ja sitten meillä pidetään väestörekisteriä, mistä näkyy henkilöiden sukulaisuussuhteet, avioliitot, kaikki tällaiset. Ja yhteiskunnassa tätä meidän rekisteriä sitten hyödynnetään hyvin laajasti. Nyt Kelaa ja verottaja, poliisi, käräjäoikeudet. Täällä luodaan sille informaatioyhteiskunnalle perustaa hyvinkin pitkälti. Ja sitten täällä ylläpidetään kauppa- ja yhdistysrekisteriä omalta osalta, eli ollaan kauppa- ja yhdistysrekisterin paikallisviranomainen, eli tänne tehdään kaupparekisteri-ilmoituksia, kun perustetaan jotakin firmaa, tai sitten tehdään muutoksia siinä firmassa, ja samaten sitten yhdistysten osalta. Hyvin paljon maistraatissa vihkimisiä on, että meillä on täällä Keski-Suomessa semmoinen 600, vähän päälle 600 vihkimistä vuodessa. Ja se, mitä niitä on lisääntynyt, niin hyvin paljon vaikuttaa ulkomaalaisten lisääntynyt osuus näissä vihkimissä. Että heitä on hyvinkin paljon meidän vihkipareista, joko sille, että toinen vihittävistä on ulkomaalainen tai sitten molemmat on ulkomaalaisia. Ja se avioliitoesteiden tutkintahan siinä tullaan joko henkilökohtaisesti paikan päälle tai sitten esimerkiksi netissä täytetään avioliitoesteiden tutkintapaperi. Se edellyttää pankkitunnus tunnistautumista tai sitten tulostetaan se netistä ja täytetään, ja silloin siihen pitää ottaa kahden todistajan allekirjoitukset vielä siihen esteiden tutkintapyyntöön. Ja sitten se toimitetaan maistraattiin tai tosiaan sinne seurakuntaa. Ja tässä pitää muistaa se, että kun tässä vaiheessa yleensä vihkipari jo tietää sen toivomansa vihkipäivän, niin se esteiden tutkintatodistus voidaan antaa vasta 7. päivänä sen jälkeen, kun sitä esteiden tutkintaa on haettu. Eli ei kannata jättää ihan viime hetkeen sitä esteiden tutkintaa. Ja toki, jos jompikumpi kihlakumppaneista on ulkomaalainen, niin silloin kannattaa varata aika paljon enemmänkin aikaa. Se esteiden tutkintatodistus on sinällään 4 kuukautta voimassa, että mieluummin hankkii sen hyvissä ajoin, kun jättää viime hetkeen, koska ulkomaalainen kihlakumppani tarvitsee sitten joko kotimaansa täällä olevasta konsulaatista todistuksen, että ei ole estettä hänen kotimaansa lain mukaan tälle avioliitolle ja selvitys hänen siviilisäädystään, tai sitten hänen kotimaastaan paikallisviranomaiselta todistus, mutta siinä pitää sitten olla joko apostilla todistus tai sitten se pitää mahdollisesti jopa kierrättää niin, että se viedään todistettavaksi sikäläisen maan ulkoministeriöön, ja sen jälkeen vielä pitää käyttää jossakin Pohjoismaiden sikäläisessä siellä olevassa konsulaatissa todistettavana se paperi, ja sitten se vasta kelpaa tähän tarkoitukseen. Eli huomattavasti helpompaa olisi hoitaa se täällä Suomessa kotimaansa konsulaatissa. Ja sitten kun se esteiden tutkintapaperi on tosiaan tuotu, siinä vaiheessa voi alkaa jo tilaamaan maistraatista vihkiaikaa. Ja me yleensä annetaan tuonne puolen vuoden päähänkin, saatetaan antaa näitä virka-aikana tapahtumisiin vihkimisiin aikoja, että meillä vihitään pääsääntöisesti keskiviikosta perjantaihin 9:00–15:30 ja tosiaan puolen tunnin välein. Ja viikonloppuvihkimisiä on mahdollisuus saada, mutta se on sitten, niissäkin on semmoinen, että korkeintaan 3 kuukautta etukäteen periaatteessa voi varata
me ei pystytä tietämään, miten lomat menee ynnä muuta. Ja se on vihkijälle aina vapaaehtoista se, että lähteekö vihkimään. Niin joka viikonlopulle ei ole mahdollista kyllä vihkiä saada, mutta me mahdollisuuksien mukaan pyritään järjestämään. Ja useimmat on kyllä meidän kautta vihkiän sitten saanutkin. Ja toinen vaihtoehto on tietysti, että jos meiltä ei vihkiä löydy viikonlopuksi, niin voi toki kysyä sitten käräjäoikeudesta, että heillä on myöskin siviilivihkijöitä. Minkälaisia ehtoja sille on sitten, jos tahdotaan tämän maistraatin ulkopuolelle ja virka-ajan ulkopuolelle vihkiä saada johonkin, niin minkälaisia ehtoja siinä on ja mitä järjestelyjä se vaatii vihkiparilta? Joo, eli tosiaankin myös se on mahdollista, että virka-aikana virkapaikan ulkopuolella vihitään. Mutta sitäkään ei aina pystytä järjestämään, kun ei meillä vihkiöitä kovin määrättömästi ole ja koko ajan kuitenkin virka-aikana pitää muitakin virkatöitä tehdä, mutta pyritään mahdollisuuksien mukaan se järjestämään ja melko varmasti se onnistuu, jos se on tässä Jyväskylässä ydinkeskustan läheisyydessä, niin voi melkein sanoa, että varmasti onnistuu, paitsi ihan kesäloma-aikojen ytimessä ei ehkä pystytä järjestämään. Ja se maksaa 120 euroa. Virka-aikana plus matkakulut ja sitten virka-ajan ulkopuolella se on 200 euroa plus matkakulut. Toki pyritään kokoamaan niitä vihkipäiviä silleen, että siinä on useita vihkimisiä sitten. Mutta aika usein niitä tulee niitä irrallisia, että on yksi vihkimen tuolla ja sitten kolme tuossa lauantaissa ja tällä. Siihen pyritään, että niitä vähän koottaisiin tietyille lauantaille. Onko mitään paikkaa, mihin ei saa vihkiä? Minkälaisia tapauksia on tullut vastaan? Että kuinka notkeasti te suostutte lähtemään vihkimään johonkin? Että minkälaisia kaikenlaisia paikkoja on, mihin ihmiset sitten pyytää maistraatin ulkopuolelle? No kyllä enimmäkseen ne on aivan näitä perinteisiä juhlapaikkoja. Ravintolaitoja, tämmöisiä juhlakartanoita ja tämmöisiä niitä. Ja sitten myöskin maistraatissa voidaan vihkiä ja hyvin usein vihitäänkin viikonloppuisin. Ja välillä tietysti tulee semmoisia eksoottisempiakin, että jossakin kalliojyrkänteen reunalla tai vastaavissa. Ja joissakin maistraatissa on kuullut, että on vihitty kuuma ilma pallossakin, mutta meillä ei vielä sellaista pyyntöä ole. Ja joskus on myöskin pyydetty vihkimään autossa ja siihenkin ollaan suostuttu. Laiturin nokka on kesällä aika suosittu paikka, joskin tuuli vie äänen mennessään, mutta vihkipari kuitenkin kuulee, mitä siinä puhutaan. Minkälaisia ihmisiä sitten maistraatissa vihitään? Että mistä syistä täällä mennään naimisiin? Aivan kaikenlaisia ihmisiä. 18 vuotta täyttäneitä tuskin pääsääntöisesti. Monesti on tietysti, että jompikumpi ei kuulu kirkkoon, niin se saattaa olla se syy. Sitten on monesti myöskin, että yksinkertaisesti vaan halutaan tulla maistraattiin vihille. Ja sitten on paljon esimerkiksi ulkomaalaisissa, että he saattavat kuulua siellä kotimaassaan johonkin uskonnolliseen yhdyskuntaan tai seurakuntaan, mutta he eivät saa sieltä minkäänlaista todistusta siitä, että pappi voi, sellaista todistusta, mikä riittäisi seurakunnalle, että pappi voi heidät vihkiä. Koska heillähän on toki omat määräykset, että millä perusteella saa vihkiä, että pitää olla jonkun tietynlaisen seurakunnan jäsen ja pitää olla täyttää nämä, että on kastettu ja on rippikoulu käyty ja tällaiset näin. Niin nämä ei välttämättä täyty ja ulkomaalaisten osalta saattaa ehkä täyttyä, mutta he on tosi vaikeaa tai jopa mahdotonta osoittaa sitä millään asiakirjalla, niin silloin he pääsee helpommalla, kun tulevat maistraattiin vihille. Mutta tosiaan tämä on nykypäivänä hyvin luonteva paikka tämäkin tulla vihille, että aivan kaikenlaisia ihmisiä täällä käy vihille. Millä eri kielillä täällä on mahdollista mennä naimisiin, että voiko tätä toimitusta suorittaa muuten kuin suomeksi? Kyllä, joo, toki. Että suomeksi ja ruotsiksi automaattisesti niin kuin ihan kielilainkin perusteella vihitään. Ja jos saamen kieltä tarvitaan, niin me ollaan velvollisia
hankkimaan kyllä tulkki. Meistä ei valitettavasti kukaan vihkiästä saamea osaa, mutta suomea ja ruotsia kaikki. Sitten meillä onnistuu myös vihkiminen englanniksi ja toki silleen sekamuodossa, että siinä käytetään sekä englantia että suomea tai suomea ja jotakin muuta kieltä ja myöskin saksan kielellä useimmilla vihkiöillä onnistuu. Tällä hetkellä ei tai olla talossa ketään kukaan vihki ranskan kielellä eikä ole ketään venäjän kielistä, vaikka venäjän kielisiä vihkimisiä on aika usein. Ja silloin on tietysti vihkiparin pitää ymmärtää, että heillä pitää olla tulkki mukana. Jos mitä eksoottisempi kieli, sitä todennäköisempää on, että täältä ei löydy vihkiä, joka pystyy sillä kielellä vihkimään. Ja tulkin hankkiminen on vihkiparin vastuulla. Joo, vihkiparin tulee hankkia tulkki mukaan. Että pahimmassa tapauksessa joudutaan sitä vihkimistä siirtämään, jos ei löydy yhteistä kieltä. Mutta tulkin ei tarvitse olla mikään virallinen kääntäjä tai vastaava joku auktorisoitu tulkki. Se riittää, että hän uskottavasti osaa suomea ja sitä tarvittavaa kieltä. Entäpä sitten samaa sukupuolta olevat pariskunnat, meneekö hekin täällä sitten yhteen, rekisteröi parisuhteensa? Kyllä, joo. Siinä on samanlainen tämä esteiden tutkinta, ruljanssi, kun avioliiton solmimisessakin ja sitten täällä se tapahtuu, pitää tulla henkilökohtaisesti paikalle ja tuossa samassa tilassa sitten allekirjoitetaan tämä sopimus parisuhteen rekisteröinnistä. Ja onko tässä sitten tämä kaava, mitä siellä käydään läpi, se on erilainen? Se on täysin erilainen, koska ei ole kyse vihkimisestä, vaan parisuhteen rekisteröinnistä. Että se on jopa vieläkin lyhyempi kuin tämä vihkikaava, joka laissa sanotaan. Että tähän parisuhteen rekisteröintiin ei ole vahvistettu laissa minkäänlaista kaavaa. Että se on lähinnä, laissa puhutaan sen sopimuksen allekirjoittamisesta. Kuinka tämä vihkikaava nyt oikein käy? Kuinka täällä naimisiin mennään käytännössä siinä tilanteessa? Eli kun siinä vaiheessa ollaan menossa, että tullaan maistraattiin vihille, niin ensin tullaan tuohon meidän aulaan ja ilmoittaudutaan vihkitiskillä. Siinä katsotaan henkilöllisyyspaperit ja otetaan todistajilta allekirjoitukset ja varmistetaan vielä tämä sukunimen valinta. Sen jälkeen siinä meidän vastaanottovirkailija ohjaa parin ja mahdolliset vieraat tänne vihkitilaan ja ilmoittaa vihkijälle, että nyt vihittävät ovat valmiina täällä. Sitten meillä on täällä vihkitilassa tällainen morsiamme huone, jossa morsian voi ehostaa itteensä tai levähtää hetken aikaa ennen vihkimistä. Ja toki sinne, jos morsian päästään, niin voi sulhanenkin tulla käymään. Ja sitten meillä on tuossa pikkuinen keittiö, jossa voi esimerkiksi niitä kuohuviini- tai limsapulloja aukasta ja ehkä jotain pientä syötävää laittaa tarjottimelle. Mutta. Ja sitten vihkiä tulee tähän ja kätellään ja vaihdetaan muutama sana. Sitten vihkipari asettautuu tähän vihkipöydän eteen, sulhanen perinteisesti tälle puolelle ja morsian perinteisesti tälle puolelle. Vihkiä menee tuohon pöydän taakse ja sitten alkaa vihkiminen. Jos vihittävät ovat pyytäneet runoa alkuun, missä toki luetaan, lähes kaikissa vihkimissä meillä menee silleen, että ensin tulee tämä vihkikaava kysymyksineen ja vastauksineen ja sen jälkeen tulee loppuruno, jos sitä on haluttu. Mutta toki on mahdollisuus saada siihen alkuunkin runo. Ja sitten on mahdollista sekin, että joku vihittävien vieraista pitää puheen tai lausuu runoja. Ja myös se on mahdollista, että täällä on musiikkiesityksiä, joko ihan live-esityksiä tai sitten esimerkiksi meidän äänentoistolaitteiden kautta soitetaan joku kappale. Yleensä vihittävät tuo sen itse. Tämä musiikin soittaminen
ei ole kovin yleistä meillä, mutta silloin tällä sitäkin tapahtuu. Ja kaikissa näissä asioissa tietysti pitää huomioida se, että vihkimiselle on kaikkinensa varattu 1,5 tuntia aikaa. Että se aika alkaa oikeastaan kulumaan siitä, kun tullaan tuonne ilmoittautumaan pikkusen ennen sitä sovittua aikaa, ja tämän tilan pitäisi olla sitten tyhjänä, kun se 1,5 tuntia on kulunut. Että eihän siinä valtavan paljon kerkeä. Ja sitten siinä on myöskin mahdollisuus valokuvaukseen, ottaa valokuvia vihkimisen aikana ja vihkimisen jälkeen. Ja sitten joskus jotkut ottaa kuohuviinia tai limsaa vielä kilistävät siinä vihkimisen jälkeen. Ja itse vihkikaavahan on avioliitto laissa määritelty. Sieltä ei juurikaan voi mitään pois ottaa eikä sinne lisätä, vaikka sitäkin on joskus pyydetty. Se on hieman kankea se kaava, mutta sitä meidän pitää noudattaa, koska se on laissa näin sanottu. Eli ensin siinä tulee pari lausetta avioliiton tarkoituksesta, perheen perustamisesta. Ja sitten tulee kysymys miehelle, että tahdotko ottaa tämän morsiammen aviovaimoksesi, rakastaaksi häntä myötä ja vastoinkäymisissä. Ja sama kysymys sitten vastaavalla tavalla tulee morsiammalle. Ja kun kumpikin ovat vastanneet myöntävästi tähän kysymykseen, niin julistetaan pari aviopuolisoiksi. Ja sitten jos he ovat halunneet antaa sormukset tässä vihkimisessä, niin sitten tulee sormuksen aika. Eli normaalisti se, tai pääsääntö on se, että sulhanen antaa sormuksen vaimolleen. Ja aika usein nykyään myös on niin, että kumpikin antaa sormuksen toisilleen. Ja sormuksen annon jälkeen todetaan, että teidät on nyt vihitty avioliittoon. Puolisoina olette keskenänne yhdenvertaiset. Osoittakaa avioliitossa toinen toisilleen rakkautta ja keskinäistä luottamusta sekä toimikaa perheen hyväksi. Ja useimmat vihkiparit meillä haluavat kuulla sitten vihkimisen jälkeen apassi-intiaanien vanhan vihkirunon. Sade ei teitä enää kastele, sillä olette toisillenne suojana. Kylmyys ei teitä enää vaivaa, sillä lämmitätte toisianne. Yksinäisyyttä ei enää ole, sillä olette toisillenne elämän kumppaneita. Te olette nyt kaksi ihmistä, mutta edessänne on vain yksi yhteinen elämä. Astukaa nyt yhdessä yhteisen elämänne päiviin ja olkoon elämänne maan päällä pitkä ja onnellinen. Ja näihin sanoihin vihkiminen yleensä päätetään, paitsi että vielä se kohokohta. Sulhaselle sanotaan, että voitte suudella morsian.